muu Lego-setti. Tällainen pikkunen. Ei kokemus mua. Anttanut tää. Joo. Tässä on tosi monta juttua. Mä nyt sanon tässä väliin, että tässä tulee, kun me rakennetaan Legoja, niin tässä tulee video myös. Älä spoilaa kaikkea. No te voitte katsoa kokonaisen Lego-videon nyt tästä mun kanavalta. Oletteko te nähdä jotakin? Emoi superpallo. Mitä Ro? Menikö se backroomsiin? Osaatteko se tehdä näin? Mä yritän. Ja muuten Antton on täällä. Joo. Miten sä